arvaan, että keskustelut on ollut niissä ryhmissä niin tiiviitä, että sitä olisi voinut jatkaa vielä vaikka pari tuntiakin. Meillä oli sellainen ajatus tässä, että otettaisiin vähän kaikuja parista parilta alueelta. Ja ne on ihan sattumanvaraisesti valittu. Ja nyt toivottaisiin, että joku tulisi kertomaan ihan lyhyesti semmoisen yhden ison kantavan ajatuksen, mitä siellä keskustelussa tulisi, joka olisi ehkä hyväksi evästykseksi muihinkin maakuntiin. Ja Uudenmaan ryhmässä olleita, niin kukas teistä voisi tulla tänne eteen ihan hetkeksi jakamaan sen yhden ison kantavan ajatuksen? Onko täällä ketään Uudenmaan ryhmässä olleita? Ole hyvä. No niin, ja toivoisin semmoista hyvää napakkaa yhtä evästystä meille, mitä teidän keskustelut on. Ja tulkaa vaikka tähän mikrofonille. Olkaa hyvä. No niin, Uusimaahan on alue, jossa on kaksi erillistä LAPE-hanketta, PKS ja muu Uusimaa, ja tästä syystä tämä jakautuminen jatkui edelleen. Meitä oli niin valtava joukko, että täytyy kahteen pienempään porukkaan istuttaa. Ja ehkä nyt sitten tämän muun Uudenmaan alueella, jossa itse olin tässä ryhmässä sihteerinä, niin meillä keskusteltiin hyvin vahvasti siitä, että yhteistyön mahdollistaminen lähtee yhteisten areenoiden löytymisestä. Ja meidän tulisi miettiä rakenteellisestikin sitä, että missä kohtaa se yhteistyön avaaminen tai jatkaminen, koska meillä on myös hyvin monia alueita, joissa sitä yhteistyötä todella vahvasti tehdään, ja siitä on iloisia kokemuksia ja paljonkin. Mutta sitten me keskustelimme tämän kakkoskohdan osalla kyllä paljon muun muassa siitä, että miksi tässä kysymyksen asettelussa ei ollut mainittu sosiaali- ja terveysministeriötä lainkaan. Ja pohdimme sitä, että miksi tulisi nähdä näin, että se tuki tulisi vain toiselta ministeriöltä, että ehkä näemme sillä tavalla, että meillä kentällä integraatio ja yhteistyö pelittää ehkä sitten paremmin kuin ylempänä. En tiedä. Hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Joo, hei vaan, Merja von Schantz pääkaupunkiseudun ryhmästä, ja vaikka me oltiinkin kahdessa eri ryhmässä, niin silti meillä on hyvät yhdyspinnat tässä olemassa. Nyt vähän pahasti tuli sillä lailla, kun piti nostaa vain tämmöinen yksi. Meillä oli niinku tavallaan ajatuksena se niin, että oli, meillä oli täällä muutamia kohtia, mutta ehkä nostaisin sen, mitä tässä näiden kahden päivän aikana on puhuttu, niin on tämä LAPEn jalkauttaminen. Eli meidän ryhmässä myöskin toivottiin sitä niin, että OKM ottaisi ehkä vähän isompaakin roolia siitä, tai pitäisi ainakin huolen ja valvoisi niin, että miten nämä hyvät käytännöt ja toimintamallit jalkautetaan sinne kuntiin ja maakuntiin. Ja toisena ehkä sitten, mihin Maikkikin osittain viittasi, niin on tämä, nimenomaan tämä yhteistyön kehittäminen, ja järjestetään niitä dialogisia tilaisuuksia niin rakenteiden kuin sopimusten osalta. Hyvä. Kiitoksia. Annetaan Uudellemaalle aplodeja. Ja otetaan toinenkin esimerkki, ja missäs päin täällä istuu Päijät-Hämeen edustajia. Kuka sieltä tulisi kertomaan, minkälaisia ajatuksia teillä nousi, ja nimenomaan yritettäisiin keskittyä semmoisiin pääviemisiin. Tervetuloa. Joo, Haaviston Anne-Mari, Päijät-Hämeen LAPEsta, ja Maikkihan tuossa vähän putsasi jo meidän pöytääkin, mutta ehkä sitten toisiksi jotenkin, mitä siinä mietittiin meidän ryhmässä, oli se, varsinkin ehkä Kuntaliiton ja tietysti ministeriöidenkin tuki siinä, että sivistystoimen johtajat ei myöskään jää yksin sen toimintakulttuurin muutoksen kanssa. Eli sen tukeminen, että siinä on jotenkin mukana sit myös ne kuntiin jäävät muut hallinnonalat, ja sitten, että ministeriöt taas yhdessä tavallaan tekee mitä iso edellä, niin sitä pienet perässä tyylisesti sitä yhteistyötä. Mutta ehkä se Kuntaliiton rooli sit siinä, että sit toimintakulttuurin muutoksesta tulee yhteinen, eikä se jää pelkästään sivistystoimen johtajien jotenkin harteille sinne. Että päätöksentekijät pääsee mukaan. Kiitos. Kiitoksia. Annetaan aplodit myöskin Päijät-Hämeen suuntaan. Kohta voidaan ruvetakin laulamaan sitten maakuntalauluja. Otetaan yksi esimerkki vielä, ja se esimerkki voisi tulla vaikkapa Keski-Suomesta. Missäs päin on Keski-Suomen
edustajia, niin tervetuloa, tulee kertomaan, mikä teiltä tuli semmoisena yhtenä hyvänä terveisenä tälle joukolle. Ole hyvä. Jees, tervehdys keskeltä Suomea. Mä oon Hämäläisen Hanna ja muutosagenttina Keski-Suomessa. Ja meillä oli nyt meidän LAPE-toimijoita vaan 4 henkeä tässä pohtimassa tätä, mutta varmaan keskeiseksi nostettiin sellainen tämän LAPE-muutoksen lisääminen sivistystoimeen ja kuntatoimijoiden keskuudessa. Eli tarkoitan sillä nyt nimenomaan tätä, mitä Olli-Pekka Heinonenkin aamulla nosti. Eli ei puhuta nyt kärkihankkeesta, vaan tästä tällaista lapsiystävällistä toimintakulttuurista ja tämän strategisen työn lisäämisestä. Eli Keski-Suomeen varmaan semmoista halutaan ehdottomasti lisätä. Ja sitten keskeinen asia oli myös se, että ajatellaan, että voisiko Kuntaliitto ja OKM tehdä myös tämmöiset teesit tänne kuntatoimijoille. Eli nyt on kansallinen LAPE on työstänyt näitä sote-muutokseen liittyviä teesejä, ja ne vaikuttaa meistä toimijoista varsin hyviltä, niin ideoitiin sitä, että sellaisista voisi olla hyötyä, että mitä siellä kuntatyössä ja sivistystoimen työssä tarvitaan. Lyhyesti ja kauniisti. Hienoa, kiitoksia. Annetaan Keski-Suomeenkin aplodit. Ja niin kuin huomasitte, niin Heimoltaan savolainen puheenjohtaja ei vetänyt kotiinpäin ja Savosta ei pyydetty ketään. Nyt mä arvaan, että kaikilla muillakin ryhmillä olisi paljon hyviä asioita, mitä haluaisitte jakaa, mutta me päätettiin etukäteen ottaa vain pari esimerkkiä. Mutta tehän lähetätte sitten Katja Päripakalle ohjeen mukaisesti ne pohdintanne ja saadaan ne käyttöön ja niitä tullaan tarkoin tutkiskelemaan ja sydämiin sulkemaan ja tekemään toimenpiteitä. Nyt hyvät ystävät, siellä, ole hyvä. Okei, hyvä. Eli myös Kanta-Häme oli vahvasti mukana, mutta tässähän harjoituksessa kaikki maakunnat olivat joko yksin tai yhdessä tekemässä työtä, eli koko Suomi tuli katettua. Nyt menemme päivän viimeiseen varsinaiseen puheenvuoroon, eli kun olemme nyt miettineet tässä päivän antia, niin sitä meille kokoaa tässä Kuntaliitosta johtaja Terhi Päivärinta, ja uskon, että hän antaa myös vähän sellaisia ajatuksia, miten tästä voisi jatkaa eteenpäin. Terhi, ole hyvä. Kiitoksia Jorma ja hyvää iltapäivää. Aika haasteellinen tehtävä on niin kuin seuraavia askeleita niin kuin tästä näyttää teille tai jotain suuntaa. Olen itse ollut koko päivän paikalla ja on ollut aika paljon tässä näissä LAPE-asioissa ja tuossa selvitysmiesten työssäkin mukana. Mutta mä oon joutunut niin kuin tämän puheenvuoron valmistelemaan ennen kuin mä oon kuullut tämän kaiken keskustelun. Mutta mua viehätti kyllä näissä, mitä lyhyitä kommentteja noista ryhmistä tuli, niin nämä teesit. Ja varmaan voidaan siellä OKM tässä sivistyskuntayhteistyöryhmässäkin miettiä, että pitäisikö meidän jotakin teesejä antaa. Mutta mä puhun nyt siis Kuntaliiton edustajana. Ja toimin siis siellä Kuntaliitossa opetus- ja kulttuuriyksikön johtajana, eli siellä meidän yksikössä on nämä kaikki nykyisen kunnan ja tulevankin kunnan sivistyspalvelut, aina varhaiskasvatuksesta sitten sinne elinikäiseen oppimiseen saakka, kirjasto, kulttuuri, liikunta, nuorisoasiat. Ja tietenkin tässä tapauksessa tämä näkökulma on aika paljon tämä järjestämisen näkökulma, eli miten niin kuin miten kunnat tulevaisuudessa selviää, minkälainen se kunnan toimintaympäristö tulevaisuudessa on. Mä aloitan tällaisella kuvalla, joka kuvaa sitä, että oikeastaan tätä kunnan roolia koulutuksen ja kasvatuksen osalta ja kuinka suuri vastuu kunnalla on. Ja nyt sitten tässä uudessa tilanteessa, kun maakunnat perustetaan ja sosiaali- ja terveystoimia, tietysti jotain muutakin siirtyy sinne maakuntaan, niin tämä koulutuksen jatkumo tulee yhä keskeisemmäksi kunnan tehtäväksi. Ja tässä on kuvattu siis lapsen ja nuoren ja elämää aina aikuisuuteen saakka. Ja kunnalla on velvoitteita. Mutta kunta tekee paljon muutakin sivistystoimialalla koulutuksessa, joka on kunnille vapaaehtoista. Varhaiskasvatus, esiopetus, perusopetus on kunnan velvollisuutta. Monet kunnat hoitaa lukiokoulutusta ja ammatillista koulutusta, vaikkakaan se ei ole velvoittavaa kunnille. Ja kunnat on merkittäviä
toisen asteen koulutuksen järjestäjiä, mutta myös merkittäviä toisen asteen koulutuksen rahoittajia. Eli kaikki kunnathan osallistuvat toisen asteen koulutuksen rahoittamiseen, oli siellä kunnassa yhtään sen ikäistä toisen asteen koulutukseen osallistuvaa, tai oliko siellä yhtään sellaista oppilaitosta, oliko kunnassa lukio, onko siellä ammatillinen oppilaitos vai ei. Joka tapauksessa jokainen kunta osallistuu asukasmääränsä suhteessa tämän toisen asteen koulutuksen rahoittamiseen. Ja se monelta kunnaltakin unohtuu, että kunnilla on aikamoinen vastuu, mutta myös järjestäjänä kunnat on pääsääntöisesti. Vapaa sivistystyö on tärkeä osa tätä koulutuksen jatkumoa. Ja sitten siitä vapaan sivistystyön koskettaa jo aikuisia, ja sitten kun mennään tuonne työelämään, niin sitten siellä tämä aikuiskoulutuksen ja korkeakoulujen rooli korostuu. Palaan tuohon alkuun vielä. Tässä aikaisemmissakin puheenvuoroissa tuli esille se, että tämä varhainen puuttuminen ja tämän lapsen ja perheen tukeminen on ensiarvoisen tärkeää jo ennen kuin lapset tulee varhaiskasvatukseen, että miten me voitaisiin tukea perheitä riittävästi, että tämä lapsen kasvu ja polku sinne aikuisuuteen sitten sujuisi hyvin. Siinä meillä on varmaan kaikille yhteinen haaste. Eli tuolla tulevaisuuden sivistyskunnassa on nämä sivistyspalvelut tietysti keskiössä, ja ne tulee muodostamaan erittäin suuren osan sen kunnan palvelutoiminnasta, ja suuri osa kunnan voimavaroista ja resursseista käytetään tänne sivistystoimen palveluihin. Kunnille jää tietysti paljon muitakin tehtäviä, muun muassa tämä elinympäristön kehittäminen, elinvoima ja työllisyys, paikallisen identiteetin ja demokratian edistäminen, eli tämmöisiä hyvin laaja-alaisia tehtäviä kunnille jää, ja tietysti tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, joka tässä monta kertaa on tullut. Ja sitten maakunnalle siirtyy sosiaali- ja terveyspalvelut, ja siitä me tässä aika paljon nyt keskustellaan, että miten tätä yhteistyötä sitten tehdään maakunnan ja kuntien välillä. Onko joku, joka ei ole nähnyt tätä kuvaa? Eli kaikki on nähnyt, joku viittaa, että ei ole nähnyt. Tästä voi puhua hyvin monta eri asiaa, mutta tämä kuvaa nyt tätä julkisten palvelujen yhdyspintoja. Ja tavallaan niin kuin suomalainen niin kuin julkiset palvelut siirtyy nyt sitten useammalle tai tulee kolmas osapuoli tähän palveluiden järjestämiseen, ja se on nämä maakunnat. Ja valtio on tuolla kolmion kärjessä, se voisi tietysti olla jossain muuallakin, mutta ehkä helpompi kuvata näin. Ja valtiolla on sitten erilainen rooli suhteessa maakuntiin ja kuntiin. Joka tapauksessa on kysymys jonkinlaisesta ohjauksesta, jonkinlaisesta resurssien jakamisesta ja ennen kaikkea vuorovaikutuksesta. Ja tässä ryhmätöissä puhuttiin paljon siitä, että miten opetus- ja kulttuuriministeriö voisi, ja Kuntaliitto voisi olla kuntien tukena, ja sitten puhuttiin, että minkä takia siellä ei ollut STM, ja ihan hyvä kysymys. Jos asiat etenee tai ei etene niin positiivisesti kuin ajatellaan, niin tuo valtion ohjaus, niin kuin, jos vähän karrikoi, voi käydä niin, että OKM ohjaa, en tarkoita sillä, että niin kuin tiukasti ohjaa, käy vuoropuhelua kuntien kanssa, koska kunnat vastaavat sivistyspalveluista, ja sitten valtio STM:n kautta käy vuoropuhelua maakuntien kanssa, koska maakunnat vastaavat sosiaali- ja terveyspalveluista. Ja jos näiden kahden valtion kahden toimijan, eli sosiaali- ja terveysministeriön ja opetus- ja kulttuuriministeriön välillä ei ole dialogia, vuorovaikutusta, niin välttämättä se ei sitten näiden tulevaisuuden palvelujen järjestämisen ja yhteistyön kannalta ole kauhean hyvä asia. Ja sitä kannattaa nyt tässä miettiä, ja se oli myös tässä selvitysmiesten raportissakin kuvattu sitten tällä lapsistrategialla, eli luodaan se yhteinen pohja, jolta ponnistetaan, ja luodaan se yhteinen suunta. Ja nyt sitten tämä kuntien ja maakuntien välinen yhteistyö, joka myös edellyttää sitten vuorovaikutusta,
Niin siitähän nyt sitten on puhuttu pitkään, me ollaan puhuttu pitkään ja te olette varmaan näissä LAPE-yhteyksissä puhuneet siitä pitkään, mutta tämä on vielä niin kuin vaiheessa, väittäisin, ja aika, että jotenkin tuntuu, että täältä niin kuin LAPE-näkökulmasta se, ehkä se ruohonjuuritaso ja ne toimijat siellä kentällä niin kuin käy vuoropuhelua, mutta nyt sitten vielä puuttuu se varsinainen dialogi ja vuoropuhelu ehkä täältä ylemmiltä tasoilta. Eli tätä kysymystä pitää edelleen miettiä, että miten tämä kuntien ja maakuntien välinen vuoropuhelu sitten toimii ja miten sitä käynnistetään, miten se käynnistyy. Nythän ei ole olemassa kunnilla vielä sitä varsinaista kumppania, koska maakuntia ei ole perustettu ja maakunnissa toimivat muutosjohtajat työskentelee paljon niin kuin sen maakunnan rakentamisen asioissa. Että tavallaan tämä yhteistyö tänne kuntiin ei ole vielä käynnistynyt. Ja mä toivon, että siinä vaiheessa, kun maakunnat sitten perustetaan, kun eduskunta nämä päätökset mahdollisesti tekee, niin sen jälkeen sitten tämä asia niin kuin alkaa niin kuin etenemään. Eli kyllä, kun puhutaan näistä seuraavista askeleista, niin kyllä mä niin kuin todellakin niin kuin ajattelen niin, että tämä kunnan ja maakunnan välinen dialogi pitää sitten käynnistyä vielä voimakkaammin, mitä se nyt on tehnyt. Nuo yhdyspintakysymykset on täällä nyt näitä lasten ja perheiden palveluiden kysymyksiä. Ne voi olla sitten jotakin muuta jollain muulla toimialalla. Mutta tässä on niin kuin kunnilla ja maakunnilla on mahdollisuus nyt luoda hyviä toimintatapoja ja siihen myös tämä selvitysmiesten raportti ja ehdotukset antaa eväitä. Sitten on tärkeää, kun keskustellaan näistä yhdyspinnoista ja puhutaan kunnan ja maakunnan välisestä yhdyspinnasta, niin pitää kyllä miettiä, että missä kohtaa siellä on toimijana. Että ihan erilaiselta asia näyttää kentän toimijan siellä asiakkaan rajapinnassa olevan toimijan näkökulmasta kuin se, että sä istut kunnan valtuustossa, kaupungin valtuustossa. Ne on ihan eri tasoja. Ja silloin, niin kuin, että kun aletaan puhumaan näistä asioista, niin pitää aina sitten vähän selventää, että millä tasolla nyt sitten puhutaan näistä asioista ja mitä tätä hallinnon tai maakunnan ja kunnan välistä tasoa, mistä halutaan keskustella ja mitä halutaan korostaa ja mitä halutaan parantaa. Tässä on nyt eroteltu 4 tämmöistä erilaista tasoa. On tämmöinen poliittisen päätöksenteon taso, sitten on johdon taso, tämmöinen operatiivisen johdon taso, sitten on asiantuntijataso ja sitten on se asiakkaan taso. Ja näillä tasoilla käsitellään sitten hyvin erilaisia asioita. Et jos puhutaan maakunnan valtuustosta ja kunnan valtuustosta ja muista toimielimistä, jotka siellä maakunnassa tai kunnassa on lautakuntia ja niin edelleen, niin sillä tasolla usein keskustellaan ja päätetään yhteisistä tavoitteista, yhteisistä strategioista ja siellä luodaan myös niin kuin ne suuret linjat, että minkälaisia sopimuksia tehdään. Ja tämä on sitä isoa kuvaa, ja jos asioita ei lähdetä sopimaan strategisella tasolla, niin on hyvin vaikea tehdä niitä sopimuksia sitten siellä alemmillakaan tasoilla. No sitten on tämä johdon taso, joka nyt ei ole vielä riittävästi niin kuin käynnistynyt esimerkiksi tässä LAPE- tai tässä SISOTE-työssä. Tämmöiset erilaiset yhteistyöryhmät, valmistelut ja kehittämisasiat, jotka kuuluu operatiivisen johdon, kuntajohtajien, sivistysjohtajien ja muiden toimialajohtajien kentälle siellä kunnassa. Ja maakunnassa sitten se vastinpari on tämä maakuntajohtaja tai kuntayhteistyön vastuuhenkilö. Ja tässä kannattaa miettiä sitä kysymystä, joka tuli tuossa aamupäivälläkin esille, että maakunta on niin kuin yksi toimija, mutta siellä maakunnassa on monta kuntaa. Siellä voi olla vaikka 20 kuntaa.
Ja miten esimerkiksi tämä taso järjestetään siellä maakunnassa lasten ja perheiden palveluiden näkökulmasta? Onko niin kuin se tapa, että jokainen kunta erikseen keskustelee maakunnan kanssa, vai voisiko olla niin, että sen maakunnan sivistysjohtajat kokoontuvat yhteen ja sopivat periaatteista, ja sitten joku on se, joka neuvottelee maakunnan kanssa? Ei tämä ole ihan yksinkertainen juttu. Ja kun mä haluan, että siellä mun kunnassa ne meidän palvelut säilyy samanlaisena kuin ne on ollut tähänkin saakka, kun me ollaan vastattu. Tai mä haluan, että ne säilyy samanlaisena, kun se joku kuntayhtymä on niitä, joku tämmöinen vastuukunta tai kuntayhtymä on hoitanut näitä sosiaali- ja terveyspalveluita. Niin mä haluan, että ne jatkuu. Ja voi olla, että maakunta haluaa yhtenäistää niitä palveluita siellä maakunnassa, että kaikilla maakunnan asukkailla on samanlaiset palvelut. Ja se ei ole varmaan yhtään niin kuin yksinkertainen juttu. Ja esimerkiksi tässä tuli näitä, esimerkiksi tuossa Kainuun ja Kajaanin osalta ja miksi Eksotenkin osalta, että nyt kun esimerkiksi tässä oppilas- ja opiskelijahuollossa kuraattori- ja psykologipalvelut tämän maakuntalain mukaan niin siirtyy kuntien tai jää kuntien vastuulle. Mutta esimerkiksi se kouluterveydenhuolto siirtyy sitten maakunnan vastuulle. Niin kukaan yksittäinen kunta ei voi maakunnalle siirtää psykologipalvelujen järjestämistä. Jos ne halutaan maakunnan järjestettäväksi, niin kaikkien sen maakunnan kuntien on tehtävä siitä yhteinen päätös. Ja antaa se rahoitus sinne maakunnalle esimerkiksi. Eli ne toimintatavat, jotka nyt on, ne voi jatkua tulevaisuudessa, mutta ne ei välttämättä jatku, eikä ne ole itsestäänselvyyksiä. Et tämä on se taso, joka on jo mietityttänyt. Varmaan me ollaan tässä jo ainakin vuosi näitä asioita puhuttu, jos ei kauemminkin. Ja kyllä se voi olla, että teistä, jotka olette tässä LAPE-asiassa, niin te olette jo niin kuin ymmärrätte, mistä on kysymys, mutta ei kaikissa kunnissa ole vielä ihan ymmärretty, missä mennään. Ja se edellyttää tietysti sen kunnanjohtajan, se edellyttää sen poliittisen puolen osaamista myös siellä kunnassa, eli kunnan valtuusto ja kunnan hallituksen osaamista. Ja sitten kun nämä tasot, tämä päätöksenteon taso ja johdon taso on nämä asiat sopinut, että näin me tehdään, niin sitten on ehkä helpompi mennä tekemään yhteistyötä asiantuntijatasolla ja asiakkaan tasolla. Mutta asiakkaan tasolla tai asiantuntijatasolla on vaikea tehdä yhteistyötä, jos ei ole ylemmällä tasolla sovittu, että miten resurssit jaetaan, kuka vastaa, miten tämä yhteistyö järjestetään. Että meillä on mun mielestä tässä vielä tosi paljon niin kuin pohdittavaa, että jos seuraavia askeleita niin kuin ottaa, niin kyllä mä niin kuin tätä askelta täällä poliittisen päätöksenteon ja johdon tasolla niin kuin ottaisin nyt vähän reippaammin, jotta päästäisiin sitten sinne käytännön tasolle. Teillähän on nyt jo toimivia yhteistyörakenteita kunnassa, kunnan sisällä tai kunnan ja jonkun kuntayhtymän välillä. Miten ne hyvät toimintatavat saataisiin jatkumaan tai miten voitaisiin luoda uusia hyviä toimintatapoja. Niin kyllä te varmaan ajattelette, että ne pitää säilyttää, mutta ilman tätä ylemmän tason käsittelyä tai päätöksentekoa, niin ei ole varmuutta siitä, että voidaan jatkaa. Aina tullaan jossain vaiheessa siihen, että kuka tämän maksaa. Maksatko sinä? Vai maksanko minä, vai maksetaanko yhdessä, ja niin edelleen. Et joka tapauksessa niin kun se resurssiasia nousee jossain vaiheessa esille. Eli tällä kuvalla niin kun vähän me halutaan niin kun tuolta Kuntaliiton puolelta konkretisoida sitä, että mitä asioita vielä pitäisi ratkoa, ja millä tasolla niitä pitäisi ratkaista. Ja aina kun minä puhun, niin mä puhun usein tuossa varmaan noiden kahden nuolen tasolla. Voi olla, että sitten mennään tuonne, että tavallaan niin kuin kuntien näkökulmasta niin kuin tämän kokonaisuuden hallinta olisi nyt se,
mihin pitäisi tarttua heti, kun päätökset on tehty. Ja jos niitä päätöksiä ei tule, niin sittenhän ei meidän tarvitse tätä miettiä ollenkaan, mutta sitten kun päätökset on tehty, niin sitten pitää ruveta rakentamaan tätä kuviota. Ja nimenomaan tätä, että miten siellä maakunnassa ne kunnat tekevät yhteistyötä ja miten kunnat käyvät keskusteluja maakunnan kanssa. Nimenomaan se poliittinen ja operatiivinen johto. Ja kannattaa tähän vielä, laitoin vielä varmuuden varalta tämän yhdyspinnat yhteiseksi mahdollisuudeksi, koska tässä selvitysmiesten raportissa on kuitenkin jonkinlaisia askeleita kuvattu. Niiden askeleiden ei tarvitse olla samanlaisia kaikissa maakunnissa eikä kunnissa, mutta jotain osviittaa. Ei me nyt voida rakentaa ihan toisistaan poikkeavia ratkaisuja. Et jotkut perusasiat pitäisi toimia suurin piirtein samalla tavalla, että se asia pysyisi kasassa. Eli näillä sanoilla sitten seuraavat askeleet. Ja mielellään otan vastaan kommentteja ja ehdotuksia, että miten tässä kannattaisi edetä. Kiitoksia. Kiitoksia Terhi Päivärinta tästä päivän yhteenvedosta. Annetaan mahdollisuus, jos haluatte kommentoida Terhi Päivärinnan puheenvuoroa tai esittää hänelle kysymyksiä, niin annetaan siinä tämä mahdollisuus. Ja siellä oli Rimpelän Matilla käsi ylhäällä. Saadaan vaan täältä mikrofoni tuotua, niin... Kiitos siitä, että nostit ihan niin kuin arjessa edessä olevia tärkeitä asioita. Ja otan yhden konkreettisen esimerkin. Eräässä eteläsuomalaisessa koulussa on kehitetty lasten ja vanhempien pienryhmätoimintaa sellaisille lapsille, jotka ovat käyneet yliopistosairaalassa lastenpsykiatrian poliklinikalla toistuvasti. Ja on havaittu, että tämmöisellä koulun sisäisellä pienryhmätoiminnalla, jota vetää kokenut erityisopettaja, voidaan vähentää näitä yliopistosairaalakäyntejä, ja sitten vanhemmat ainakin ovat tyytyväisempiä kuin aikaisemmin. Yksi isä sanoi, että mustelmien lukumäärä on vähentynyt tämän syksyn aikana. Asperger-lapsesta oli kysymys. Nyt on vaan ongelma se, että tämä pyörii hankerahoituksella, ja tässä kunnassa haluttaisiin jatkaa sitä. Mutta kuka maksaa? HUS sanoo, että ei kuulu meille. Säästö tulee HUSille. Ja perusopetus sanoo, että ei kuulu meille, koska se on sosiaalipalveluja säästävää toimintaa. Ja tässä on minusta konkreettinen esimerkki nyt, joka sulla oli hyvin esillä tuo, että tällaisia tapauksia tulee vastaan. Ja viime kädessä sitten kuitenkin raha ratkaisee. Nyt on varsin todennäköistä, että tämä toiminta sammuu siihen, että hankerahoitus on todennut hyväksi hankkeeksi ja maksajaa ei löydy. Hyvä esimerkki. Voin ottaa tuolta... Kunnassa, jossa olin pitkään sivistysjohtajana, rakennettiin semmoinen resurssikoulumalli, jossa oppilaat, jotka oli olleet tutkimusjaksolla psykiatrisella osastolla tai olivat menossa sinne, niin tehtiin tämmöinen pienryhmä, jossa oli sitten psykiatrinen sairaanhoitaja, siellä oli erityisopettaja, siellä oli nuorisotyöntekijä ja oli niin kuin eri hallintokuntien välistä yhteistyöstä. Ja aluksi sosiaali- ja terveystoimi sanoi, että ei meillä ole tällaisia rahoja. Niin mä sanoin, että jos ei teillä ole rahaa, niin meidän sektori sitten maksaa tämä. No nyt se toimii, se pyörii nyt. En tiedä, kuinka sen käy sitten tässä maakuntauudistuksessa. Eli kyllä paikallisesti ollaan löydetty hyviä ratkaisuja. On ehkä löydetty jopa rahoitustapoja, jolla ne hoidetaan. Ja totta kai toivotaan, että nämä hyvät mallit jatkuu. Mutta se ei jatku itsestään, vaan sitä täytyy jollain tavalla sopia. Ja tätä hyötyajattelua mä vähän mietin, että ei kai silloin väliä, että jos se lapsi hyötyy, jos se hyvinvointi tulee sille lapselle, se on kai se, joka sen saa, eikä se kunta tai maakunta, mutta pyörität päätä, kyllä mä tiedän, että kyllä se... Niin, näin se on. Hyvä. Tuossa on, Katja, niin Jukka Mäkelä pyysi puheenvuoroa tähän, ole hyvä.
Mä ehkä olen käyttänyt jo liikaakin, mutta haluaisin vain jatkaa tähän, mihin Matti viittasi. Nämmöisiä perheluokkia, joissa nimenomaan vanhempien lasten pienryhmien kautta autetaan lapsia, joiden on vaikea käydä koulua, eli lisätään koulukäyntikykyä, niin niitä tosiaan ollaan nyt muun muassa Lapinkin myötä niin kuin tuomassa, mutta niitä toimii jo. Esimerkiksi Kuopion Kalevan koulussa toimii ihan puhtaasti koulun omilla resursseilla, että siinä ei ole mitään ulkopuolista, mutta se on vaatinut kyllä hankerahoitusten kehittämisen, sen kouluttautumisen kehittämisen, mutta sitten kun se toimii, niin se toimii ilman tätä ulkopuolista rahoitusta. Hyvä. Ehkä me, siellä on vielä yksi puheenvuoro, ole hyvä. Kysymys tai kommentti. Kiitos, Aila Marjamaa, Mikkeli, Etelä-Savo. Ensin kommentoin näitä edellisiä, eli kyllä se niin on, että siihen se, niin kun, siinä se yhteistyö nousee tai siihen se kaatuu, miten niissä kaikissa vaikeimmissa tapauksissa me pystytään se yhteistyö tekemään. Eli silloin, kun meillä on oikeasti käsissä lapsen, nuoren, perheen tilanne, joka akuutisti tarvitsee rahaa vähän sieltä ja vähän täältä, ja siinä me pystytään tekemään se ratkaisu, että miten tästä mennään eteenpäin. Ja sen vaikean asian, josta kaikkien tekisi mieli niin kuin pestä kätensä, ja jos me siinä onnistutaan, niin sitten me onnistutaan niissä helpommissakin asioissa. Mutta se, mitä ehkä halusin erityisesti, kun Kuntaliiton puheenvuoro tässä oli, kiitos siitä, niin muutama vuosi sitten, kun aloitettiin EKJ-esimiesten ja kuntajohdon tätä johtamisvalmennuskoulutusta, niin siellä ei vielä tunnettu ollenkaan, kun ryhmätöitä tehtiin, termiä yhteensovittava johtaminen. Niin mä ajattelen, että siinä olisi Kuntaliitolla, ministeriöillä, opetushallituksella, THL:llä tehtävää, annettavaa meille maakunnille. Eli EKJ-koulutusta tai vastaavaa valmennusta meille maakunnille ja nimenomaan siitä yhteensovittavasta johtamisesta ja jotenkin näistä asioista. Ei ehkä pelkkää koulutusta, vaan myös tällaista kehittämisprosessia. Tällaista toivoisin meille maakuntiin. Kiitos. Hyvä. Annetaan Terhi Päivärinnalle vielä kiitokseksi aplodit.